Moi vaan kaikille, meikäläinen on Masteri ja hei, me ollaan tänään täällä Muminatutkan parissa. Mulla on HP:t vähän vähillä. Mä en edes muistan, että ne jäi näin vähiksi viime osasta. Mutta mä luulen, että me jatketaan ihan siitä, miten me jäätiinkin, eli tätä taloa. Mä ajattelin, että tähän voisit laittaa vielä yhdet tämmöset, että jos mulla olisi aitoja, mutta mulla ei tietenkään ole, niin mä voisin tässä välissä käydä heittämässä vähän tavaraa tonne. Ja mä rakensin tämmösen talon, mikä mulla oli mielessä, niin mä rakensin sen tonne mun omalle servulle. Nyt jos joku ihmettelee, että miksei oo päällä, niin siinä on vähän ongelmia, koska tuli semmonen pieni juttu, että servun päivityksessä D-Lamingi päästi jälleen kerran poistamaan kaikki servun tiedostot, mikä on käynyt jo kerran ennenkin. Niin sen takia me joudutaan nyt tekemään se serveri niinku kokonaan uudestaan, ennen kuin me voidaan se uudestaan julkaista. Semmosta kävi, se ei oikeastaan ollut niinku mitenkään meidän hallittavissa, että niin nyt vain kävi. Voisin tästä tehdä nyt niitä aitoja. Ai niin, ensin pitää tehdä stikkejä. Mut sehän ei tehdä nykyään pelkistä stikestä, niin pitää näitäkin muistaa jättää. Se on mun mielestä silleen näin. Ei, siitä tulee fense. Elikä sit se oli... Olinpa hölmö. Nyt mulle jäi aivan liian vähän näitä puita. Tehdään näistä vaikka... No, stäkillinen varmaan on ihan hyvin. Pistetään noin. Näin niin tulee aitoja. Onneksi niitä saa nykyään noin paljon näistä. Noin, me saadaan melkein stäkillinen aitoja. No jopas. Me kyllä kuollaan ihan kohta, mutta sille on niin paljon väliä. Sitten mä saan ainakin regenattua ne HP:t sillä tavalla. Että. Joo, mä tarvitsen tätä ihan puuta myös tähän. Koska silleen niinku... Sit näiten päälle. Vai hetkunen, mitäs tää nyt tuleekaan? Ei tuukaan. Ei tuukaan tänne enää yhtään aitoa. Mä tuun joka tapauksessa tarviimaan aitoa, niin toi nyt ei ollut mikä maailman menet... mitä mä selitän? Mä tarvitsen tikkaita. Elikkä lisää keppejä. Joo. Semmonen kiva rakennustikas, että mä pääsen niinku helposti tosta niinku tonne. Ja mulla oli noita aina. Oi. Toivottavasti nää tehdään vielä samalla, eli joo. Tehdään kaksi settiä näitä, niin kuudella pääsee ainakin katolle. Niin jos mä sanon loppusaakka, niin mä tein tän meidän omalla servulla, niin tää tulee vaatimaan ihan sairaasti puuta. Mun pitää varmaan aika lailla tästä hakata niinku tommonen alue ja tosta niinku 100 blokkia tonne, niin tätä puuta, että mä saan tän valmiiksi. Ja siellä mä tein sen, siis tein sen kreativella, koska mä tein sen semmoseksi hienoksi pavnitaloksi. Että sellaista. Nää tulee sille niinku... Tälleen. Meneekö tää muuten edes yhtä pitkälle vielä tänne? Ei, näin mene edes yhtä pitkälle. Koitetaan selvitä tästä. No joo. Nyt on ainakin HP tää creeperi. Älä räjähdä! Ootko sä tosissas? Mä luulen, että mä pääsisin tarpeeksi kauaksi räjähtämättä. No. Se kävi kivasti. Oikein leppoisasti kävi. Sinne räjähti vähän tavaraa, joo. Tuusan nuuskaks. Mulla on aika paljon kamaa siellä vielä. Nyt ärsyttää. Tossa taisi kyllä olla uuni, mutta... Ihan sama. Tää meni tosi näppärästi. Just näin mä tässä halusinkin käydä. No joo, välillä käy tolleen. Tuota lattia mä en nyt vielä ole korjaamaan, se saa luvan oottaa vähän aikaa. Mä menen hakemaan nämä mun rakennustarvikkeet, mitkä on vähän tärkeämpää. Kun mikään mikä tuolla on. Hei, tässä on muuten laavaa jossain sit kohtaa tässä lattia. Onks mulla... Mulla ei tietenkään... Sit mulla ei ole stone bricks. Onneksi tää base on ihan suhteellisen lähellä. Ei tarvitse ihan mitenkään ylikauaksi lähteä. Täällä mulla oli vielä kaksi. Uunissa ei ole yhtään kiveä. Pistäs, me tarvitaan yksi, niin se me saadaan semmonen yksi etillinen, eli 4 tuommoista stone brickia. Come fast. Tämähän oli näin helppo. Joo, ja nyt meillä on 6, minkä pitää riittää. Voitais ne aidat ottaa, eiku ne onkin meillä jo. Koska me joudutaan parit heittää lisää niitä. Koska tää pitää saada loppuun saakka. Nämähän tulee silleen tälleen. Sitten minne saakka. Täältä tuli. Se tuli sit niinku yhden ylittä.
Tuliko se edes samalle? Ei, se tulee vielä niinku yhden vinoonkin tosta noin. Eli niinku silleen, että yksi, kaksi, kolme. Heit siihen eteen. Kää. Yksi, kaksi, kolme. Ja siihen eteen. Eli tuohon. Sitten ne mun aidat. Tehdään ne näppärästi tähän tällä. Ai niin joo, ei voi. Placea, se on samassa blokissa. Mä en edes oles. Nää aitamekaniikat on vähän, tai nää blokin placeaamismekaniikat on aina silloin tällä vähän rikki. Vähän FPS-sääkin tiputellaan jostain syystä, jos näköjä. Ei oikein onnistunut ainakaan tää aloitus tästä jaksosta. Ei oikein luista. Sitten tää on varmaan nyt aikas hyvä, mä jopa luulisin näin. Että, Mun piti jotain tehdä tähän muutosta, mikä mulla oli mielessä. Mun piti jotain tehdä puusta tästä. Ai niin joo, nämä joo. Eli tästä niinku tehdään kaikki nämä ikkunoiden nämä keskiöt. Tai niinku nämä reunapalat vaihdetaan puiksi. Sitten tuohon laitetaan noi semmoiset hassun hauskat. Ai mitkä ne lattialuukut nyt oikein on? En edes muista miksi niitä kutsuta. Jääks tohon mun? Ei jää yhtä väliin, mut silleen nyt ei oo mitään väliä. Laitas tohon noin. Miksei se mene siihen? Noin. Sitten toiselle puolelle samat. Tälleen. Sitten vielä, ai niin siellä on vielä sit se yksi ikkuna. Laittamatta. Elikäs niinku täs näin. Jatkuuks tää tuot muuten vielä? Tässä on pakko puuttuu vielä joku tän. Enhän mä sitä ihan reuna. Joo, tuot puuttuu vielä näköjään yksi tommonen. Ja tässä muuten mä oon aika varma, että kuuluis olla... Jop. Tämmöset. Eikä tommonen tämmöset kobleja päälle, että uudet, niin puuttuu täältä vielä. Silleen niinku... Näin, ja nyt tästä tulee sitten se talon kulma. Kun se kääntyy tänne, niin tästä tulee sitten semmonen samanlainen. Ja sit tulee jo smooth stonea, mitä pitää hakea kohta lisää. Mut nyt tää näyttää vähän fiksummat. Mä oon muuten ainoa serverillä, niin mä pääsen näppärästi nukkumaan. Tää vaihdetaan kokonaan kiveksi ja tehdään tohon jotenkin hienommasta. Nyt mä pääsen nukkumaan ja mä voisin syödä siinä samalla, niin... Ei sit tuu mobit häiritse. Nyt on vähän eri asia, kun ei oo niin monta ihmistä servulla, niin... Tää muuten pitää valaista tää mesta. Tai siis tosta kohta. Ettei siihen spavnaa uudestaan mitään öllimölkkyjä. Miksikä mä edes niitä sanoisi. Röllejä. Kyllä. Siihen ei saa spavnata enempää röllejä. Siinä niin. Näitä me tarvittiin kans vähän, eli me ei vielä näistä muuta mitään. Sitten mennään aina niin syödä piti. Oliks mulla pihviä? Mulla oli maittavaa ja makoisaa pihviä täällä. Siitä niin nälät täyteen. Mennään jatkamaan tätä. Ja siis tästä tulee kolmekerroksinen. Eli niin kuin yksi kerros, sitten tulee kaksi kerros, sitten tulee vielä semmonen periaatteessa ullakko. Ui jumpe, ui jumpe. Mulla ei oo miekkaa. Ei kun on mulla miekka, mies. Siis missä te ootte? Se ootte siellä varjos. Mun on vähän niinku pakko mennä teidät. Tappaa. Näitä pitää vaan päästä lähelle, niin sit nää ei osu suhun. Mut jos ne kaukaa ampuu sua, niin sit sä oot niinku kuollut suunnille. Tää voitais nyt heti aluks muuttaa, koska se oli se meidän yksi tehtävä. Tästä ihan kiveks pelkästä. Se näyttää vähän hienommat, koska nyt mä laitoin nää puiks. Niin nää sopii vähän paremmin. Nää itse asiassa... Miltäköhän se näyttäisi? Tän saattaa saada tehtyä hienomasti. Ohos. Siellä on ne rappuset toisella puolella. Se tehdään tähän kulma tästä smoothstonesta. Hoplan. Nyt se on vähän niinku fiksuman näköinen. Tää korvata. Nyt mä voisin alkaa tekemään jopa tuota parveketta. Mut siihen mä tarviin släbeä. Mullahan oli crafting. Joo, mulla oli crafting table täällä. Tarvitsin siihen aika paljon släbeä. Jos mä nyt teen 12 släbiä, niin mä katon, mitä mä saan sen alkuun niillä. Mä tarvitsen tummaa puuta myös. Mistäköhän? Tuot mä saan vähän tummempaa. Se ei oo kumminkaan ihan vielä semmoista, mitä mä hain. Sitten mun suunnitelmahan oli... Silleen... Tälleen tehdä nää.
Ne ei kyllä pitkälle riitä näs läpit. Joo. Yltäks mä? En ihan. Onneks mä mulla on vielä. Ei kun niin, eihän mulle ei se ole regenerationi, koska täällä ei ole natural regeneration päällä. Niin hupsista eipäs olekaan. Jos nää riittäis nyt vähän aikaa. Kohta joudutaan hakkaan puita. Metsurin duuni. Jos me nyt tehdään vaikka niin, että mä teen tän niinku perille saakka tällä. Tai niinku nyt tän koko rivin ja sit sen jälkeen niinku aletaan tekee sitä varsinaista. Niinku taas. Sitten tän pitäis niinku jatkuu tonne, mut sitä ei oo vielä tehty, niin nyt me ei murehdita siitä vielä. Miksi tää on kääntymässä tällä? Eihän sen niin kuulu mennä. Hops. Hieno ninjahyppy. Tähän tuli pelkästään tämmönen. Tähän jouduttiin taas tekemään tälleen ja... Tää oli se vähän mutkikkaampi, eli näin. Ja sitten... Tää sisälmyshän hoituu oikein näppärästi. Ei hoidukaan ihan näppärästi, mutta... Tästä voi aika lailla varmaan... Tehän nyt 10 silleen niinku tolle. Niistä tulee 60 chibaletta. Ei nääkään varmaan riitä. Vielä tähän tarvitsee niin sairaasti tätä puuta. Ja siis tää tehdään nyt niinku kokonaan. Näillä. Sitten noihin käydään hakkaa semmoista tummempaa puuta, niin se vähän niinku pomppaa enemmän esille. Ei millään riitä. Koska tuolla on vielä toisestakin puolesta tekemättä. Tai itse asiassa, ei tästä nyt ylimääräistä ainakaan kauheasti jää, mutta saattaa just riittää. Mitä sanoo puiden määrä? Kyllähän se itse asiassa meni vallan mainiosti tämä minun arviointini. Sitten, nytten, mä joudun käydä hakemaan sitä tummempaa puuta, mutta onneksi sitä ei kaukaa, että joudu hakemaan. Tuolta oikeastaan saatettaisiin päästä vähän nopeammin ja saada vähän enemmän. Sitten tähän voisi tehdä jonkun sataman jutun sitten, kun saat on talon valmiiksi. Ja siis jos joku ei vieläkään, mulla on pari kertaa kysytty, että mikä tän ideana on. Niin tää servun idea on se, että me pelaillaan YouTubettajien kanssa Minecraftia. Ja mitä minä teen tästä sarjasta, niin on se, että minä pelaan tässä niinku, tai niinku periaatteessa rakennan. Hexitti on sit se, missä mä seikkailen enemmän tämmöstä, mutta on aika lailla pelkkää vanilla rakentamista tää sarja. Koska jotkut tykkää seikkailusta, sitä varten on heksit, jotkut tykkää rakentelusta, sitä varten on tämä muminatutka, ja sitten jotkut tykkää ihan puhtaasta PvP:stä, mitä varten on minipelit ja Hunger Games. Me en edes laske Hunger Games silleen niinku minipeliksi, koska se on niin nerokasta. Sitä jaksaa pelata pitkän aikaa, niin se ei edes ole mun mielessä minipeli, vaan se on ihan oma pelinsä. Tai no en mä nyt ihan niinkään voi sanoa, mutta siis ei se ole mikään minipeli, se on vaan niinku pelimuoto jopa. Niin. Koska se on niin... No joo, en mä osaa selittää, mutta joka tapauksessa se ei ole minipeli. Jos joku koittaa väittää sitä Hunger Gamesia minipeliksi, niin kertokaa, että Master Seta sanoi, että se ei ole minipeli. Toivottavasti tää ei oo muuten... Ei tän liian tummaa, toi on just sopivan tummaa. Saatoin muuten tehdä tän vähän... Nää en mä nyt sitä ala ainakaan uudestaan sit tekemään. Teekö mä tää silleen niinku väärinpäin, mitä mä ajattelin? Ei, kyllä se ihan hienolta näyttää. Mun vaan piti niinku jotenkin saada... No joo, ehkä mä... No joo, joo, mä itse asiassa keksin ihan hyvän idean. Elikkä... Tähän tulee tämmönen... Ei oikeastaan tehdä tohon sitä. Aivan, joo, siitä lähtee noin. Kummatkin. Siisp. Tossa ei muu... Ei ku kuuluu siinä olla tolla. Mä ajattelin tehdä silleen niinku... Ikään... Koska nyt jos mä laitan tähän aidan, se näkyy olevan silleen ilmassa, niin... Mä en kumminkaan ihan silleen sitä haluaisi tehdä. Mutta toisaalta tää on ihan tarpeeksi hieno nytten. Ja nyt tähän siis tulee NS-välirivi, minkä mä voisin jopa tehdä tämmöisestä tummasta puusta. Se näyttäisi vähän... Tulee vaihtelu. Ja tähän tulee tämmönen ihan pelkästään
rivi, missä ei ole periaatteessa mitään muuta kuin puuta. Ei mitään koristeita. Palos muuta tästä on aika. Mä et, oo, joo. Jopas aika rientää. Sillä, nyt hei. Kiitti kaikille, ketkä katsoitte. Mä saatiin taas vähän aikaa. Tästä meidän tulee kestään aika kauan, kun mä tätä rakentelen. Mut pikkuhiljaa tästä tulee hienoin talo koko Muminatutkassa. Ainakin niinku tavoitteena olisi. Mut, hei. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Jos tykkäsitte, niin muistakaa jättää tykkäys. Ja tilata kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt jostain syystä tai olette vain uusi tilaaja. Mutta joo, hei. Meikäläinen oli Master. Nyt seuraavan videon saakka. Se olisi moi moi. Moi.